Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Tällä hetkellä Berliinissä on käynnissä IFA 2017 kulutuselektroniikka-bakkanaalit. Ja mä ajattelin tähän videoon koota ainakin muutamia itseä kiinnostavia poimintoja. Te, jotka odotatte OnePlus 5 videoa, sori, se kaipaa ihan pikkusen vielä hiomista se video. Mutta nyt niin IFA-poimintoihin. Ja jos tässä tämän videon julkaisun jälkeen tulee vielä muita mielenkiintoisia, niin tehdään sitten Vol 2 tähän videosarjaan. Otetaan ensin käsittelyyn Samsungin sporttihimmelit. Note 8 julkistettiin jo ennen IFAa, joten ei mitään suurta ja mullistavaa Samsungilta ollut tulossa, ja nämä julkaisut painottuukin pitkälti sporttipuolelle. Samsung siis julkaisi Gear Sportin, Gear Fit 2 Proon ja Gear Icon Xen. Gear Sport ja Gear Fit 2 Pro sisältää pitkälti samoja ominaisuuksia, mutta Gear Sport on pitkälti Gear S3:n sporttiversio, kun taas Fit 2 Pro on ihan selkeä aktiivisuusranneke. No tässä Gear Sportin strategiset mitat. Näyttö on 1,2-tuumainen Super AMOLED sellainen ja sisäistä muistia laitteessa on 4 gigaa. RAMia on vajaa giga ja prossuna 1 gigahertsinen tuplaydinpöhinäpönttö. Akun koko on 300 mAh. Yhteyksistä löytyy Bluetoothia ja Wifiä ja paikannus onnistuu niin jenkkien, venäläisten kuin kiinalaistenkin satelliittijärjestelmien avustuksella. Ei luulisi eksyvän. Gear Fit 2 Pro:n näyttö on 1,5-tuumainen ja akku on 100 mAh pienempi mitä Sportissa. Ai niin, antureita löytyy myös joka lähtöön. Kiihtyvyysanturia, gyroskooppia, barometria, sykemittaria ja Sportista löytyy myös ambient light sensori. No erilliset laitteet laitettiin ranteeseen, niin tää seuraava tungetaankin sitten korviin. Gear Icon X on siis langattomat nappikuulokkeet. Näissä on semmoinen ominaisuus, että itse kuulokkeista löytyy 4 gigaa sisäistä tallennustilaa, joten sä voit ladata lenkkibiisit joko suoraan kuulokkeisiin tai sitten suoratoistaan ne puhelimelta. Ja akun kestosta sen verran, että suoratoisto akun kestoa luvataan 5 tuntia, ja sitten jos sä soitat biisit suoraan nappikuulokkeista, niin akun kestoksi luvataan 7 tuntia. Näissä kuulokkeissa on myös ääniohjaus, se on luvassa 9 kielelle, ja sitten kapasitiivinen kosketustoiminto kuulokkeissa, niin niillä sä pystyt esimerkiksi vaihtamaan biisiä lenkin aikana. Sitten seuraavaksi LG:n V30. LG julkisti tänään pitkälti video-ominaisuuksilla ratsastavan LG V30-puhelimen. Tää ulkoisesti näyttää hyvin pitkälti G6:lta, paitsi että tästä on jätetty se pieni ylänäyttö pois. Ja se, mitä nyt on kerennyt tuosta netistä vakoilemaan, niin tämä vaikuttaa todella vakuuttavalta laitteelta, nimenomaan videopuolella. Eli toivottavasti tämän saan joskus testiin, koska tähän mennessä LG:ltä on myyty meikäläiselle ei oot. No tässä laitteen speksit. Lippulaivamateriaalia luonnollisesti, mutta ei niistä sen enempää. Kamera on se, millä tätä laitetta myydään, ja ennen kaikkea videokuvausominaisuudet. Cinelog, videon reaaliaikainen värimäärittely ja esimerkiksi point zoom, ominaisuudet on sellaisia, mitkä kuulessaan haluaisi ehdottomasti päästä näitä testaille. Joten jäädään mielenkiinnolla odottelemaan, että kolahtaako tekniikalla postiluukku jossain vaiheessa V30 toimesta. No sitten sokerina pohjalla Fitbit Ionic. Eli tämän videon viimeinen poiminta on Fitbitin ensimmäinen kunnollinen älykello. No Fitbit on tähän mennessä nyt yrityskaupoilla hankkinut itselleen niin Pebblen kuin Vectorin, joten älykellon valmistuspotentiaalia luulisi olevan ihan omiin tarpeisiin. Se, minkä mä kyllä palkkaisin Fitbitille vielä, olisi ehkä teollinen muotoilija, koska ei tää nyt ehkä kaikista tyylikkäimmistä päästä ole tää kello. No, makuasioita. Tässä Fitbit Ionic pähkinänkuoressa. Se, mikä Ionicissa herätti eniten kiinnostusta, oli luvattu 4 päivän akun kesto. Mielenkiintoista nähdä, kuinka tuo lupaus pitää käytännössä. Fitbitistä löytyy myös eräänlainen personal traineri, joka tämmöisten videoklippien avustuksella auttaa sua liikkumaan. Sitten Fitbit myös lanseerauksessa painotti niin sanottujen kolmansien osapuolien sovellusten tukea. Tämä on pitkälti Pebblen perintöä tämä. Noin, tässä tämmöinen pikainen katsaus IFAn alkupäivien tarjontaan. Heitä yläpeukku, jos tykkäsit, ja laita kanava tilaukseen. Ja pistä myös kommenttia, jos tykkää tämän tyyppistä videoista. Ei muuta, kun nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää. Ja kuittaa.